Täällä on niinku Hertta ja Hilma ja 1, 2, Anita ja 3, 4. Valma puuttuu. Valma puuttuu ja... Kaneli puuttuu. Joo. Onko se sitten vielä täällä jossain? Noniin, seuraa. Hei, nyt toisia seuraamaan. Kotiin. Noniin, seuraa. Mut Valmaa mä en näe. Hop hop, mennään. Hop hop. Hop hop. Takaipäin. Hop hop. Hei, Kaneli. Ai täällä, nyt mennään molemmat. Mitä mennään täältä? Ei mitään erityiskuvauksia. Ei mitään. Hop hop, tänne näin. Hop hop. Hop hop. Hei, Menkää. Venga, venga. Hop hop. Onko se Kaneli nyt jumittaa? no on Kaneli ja Valma menee täällä vaan karkuun pensaisten alla. No mä tuun hake. Mä tuun tökkää toisessa reunasta. Hop hop hop. Heillä on liian kiva. Heillä on jälkkärit kesken. Leikkii labyrinttiä siellä. No nyt tulee Valma. Kohta. Ja nyt tässä tulee tästä. Joo, mä menen tänne. Sano jotain nyt heiksi. Sano jotain. Pop pop. Tuleeko sinne? Niin se jäi. Niin. Noniin, hyvä. Tonne menee. Ja toi tulee vasta. Ja liikkuu, liikkuu. Liikkuu, liikkuu. Liikkuu, liikkuu. Ei tänne päin enää. Ei, liikkuu, liikkuu. No niin, nyt on kaikki kanotettu yhdessä koossa. Ah, Anita ei tappele. Liikkuu, liikkuu. Ei tänään ei oo kahvia. Felix ei ole Ei oo tänään kahvia. No, ei. Ja Hilma, ei kanneta, ei kun kävele. Ja uskon nyt vaan. Kävellen. Pitäisikö mun hakee? Mulla on tossa pöydällä toinen leipä. Juu, tarvitaan leipää. Ota se toi. Karttaketti mulla. Joo. Toi Hilma luulee koko ajan, että hän voi hänet kannettaisi. Mut nyt teidän kävely onnistui. Felix oli rauhallinen ja... Juu, meni paljon paremmin koko homma. Kun kaikki on koossa. Juu. Pät. Sul! Oi! Nyt! Näinkö sä kuulet? Muuvit hänellä oli taas. Noniin. Joo, et säkään mene sisäkautta. Ei. No sulla on koko ajan ottaa muuveja. Muuvit. Tänne. Ei tarvitse kaikkea syödä. Syö edes jonkun. No. Hilma, pure nyt Hilma. Kaneli on täällä kärkeä pitämässä. Lähellä. Vielä varallinen. Leikki edessä. Kaneli on täällä ykkösenä. Kato, sulla on noin omat muuvit. Onko se joku pikaloppupeleissä? Jotenkin ihan jotain niin kuin epilepsiapohtaa. Jos sillä on Turettu. Niin, joku tämmönen. En ole kyllä tiennyt, että kanoillakin voisi olla, mutta... Mut sillä on tommosia pakkoliikkeitä. Tää on mun kädestä, mutta eihän sitä... Täällä, Liisi, herppa. Herppa. No Herkalla on taas kaikki voi kuka lehti mielessä. Joo, nyt nämä muut on täällä. Tuo sä Felix. Popparup. Popparup. Puuttuuko meitä joku? Ei. Ei. Kaikki Kato, vielä. tuolla on niinku oikeesti koko ajan tommosia pakkoliikkeitä. Onko se niinku sairas? Elä siellä! Ei. Sä oot kyllä semmonen oman tien kulkija kanssa koko aika.
oikeesti. No pop, pop, pop. Felix tietää mitä tarkoittaa, kun menee tonne, niin ovi kiinni. Noniin. No niin, meillä oli Paneli hyvä päähän. matoisa reisu. Joo. Oliko hyvä matoisa reisu? No, No täällä päin. kotipäin. Kotipäin. Tässä päin. Joo, aamuherkut on kaikki. No, kotipäin. On kukko edes, niin hän ei uskalla mennä. Tonne. No mene No, Felix meidät ihan hiljaa ja Meidän Felix ei voisi edestä. Noniin, Ilma. Sinne. hyvä tuli. Tällaista niinku tapahtuu.